Erittäin loistavaa päivää kaikille. Tällä kertaa meillä esittelyssä olisi Purrelin E24 riistakamera. Käydään vähän läpi tuotepakkauksen sisältöä, tuotteen ominaisuuksia ja vertaillaan kameraa vanhempaan N24-malliin. Riistakamera soveltuu hyvin esimerkiksi metsästäjille, jotka haluavat seurata riistaa, luontoharrastajille, joita kiinnostaa luonnontarkkailu, sekä esimerkiksi maan tai kiinteistön omistajille, joita kiinnostaa omistamansa tilan tai kiinteistön turvallisuus. Myyntipakkaus sisältää itse riistakameran, esiasennetun SIM-kortin, joka on aktivoitava erikseen, 18650 akkuparistoadapterin, tehoantennin, pikaohjeen kameran käyttöottoa varten sekä kiinnitysvyön. Eli virtalähde ja muistikortti on hankittava erikseen ja ne on kätevä hommata esimerkiksi Trackerin verkkokaupasta, josta löytyy muutkin tarvittavat lisävarusteet. Laitetaan tuonne video alle kuvauksen linkkiä, niin sieltä pääsee sitten katsomaan kaikkia mahdollisia lisävarusteita. Kameran asennus ja hallinta onnistuu kätevästi etänä Purrel-sovelluksen avulla, ja mikäli haluaa hyödyntää videon tallennusominaisuutta, niin silloin täytyy hommata se muistikortti. Kamera tukee ainakin 16 ja 32 gigan muistikorttia. Sovellusta kannattaa hyödyntää myös siinä mielessä, että kuvat ja videot eivät täytä sähköpostia, vaan ne pysyy tallessa sovelluksen galleriassa. Galleriasta niitä on helppo sitten jakaa esimerkiksi sosiaaliseen mediaan. Purrel-sovellus on yhteensopiva kaikkien vanhempien mallien kanssa, jotka tukevat sähköpostiominaisuutta, mukaan lukien vanhemmat 2G-mallit. Kamera lähettää kuvia 24 megapikselin resoluutiolla ja videoita 2K-tarkkuudella. Videoissa kuvataajuus on 30 kuvaa sekunnissa. Kamera tarjoaa huomaamattoman yökuvauksen, sillä kamerassa on näkymätön musta salaama, joka mahdollistaa pimeässä kuvaamisen ilman häiritsevää valoa. Kun vertaillaan tätä uudempaa Purrelin E24-mallia vanhempaan N24-malliin, niin eroina esimerkiksi on kameran vasteaika, joka on lyhentynyt 0,6 0,4 sekuntiin. Ja lisäksi, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin tähän malliin on saatavana tämä akkuparistoadapteri, jota vanhemmassa mallissa ei ole. Kamerassa on sääkestävä rakenne, joten se kestää myös ääriolosuhteissa. Ja SIM-kortti on erikoiskestävää materiaalia. Kameran käyttöotto on tosi helppoa ja ohjata seuraamalla siinä ei oikeastaan voi epäonnistua. Kamera asennetta aluksi antenni, sitten haluttu virtalähde, muistikortti. Ja SIM-korttihan olikin jo valmiiksi asennettu, se täytyy vain sitten erikseen aktivoida halutulle operaattorille. Sen jälkeen mennään joko App Storeen tai Play-kauppaan ja ladataan sieltä sitten Purrel-sovellus. Sen jälkeen kirjaudutaan tai rekisteröidytään Purrel-sovellukseen ja lopuksi lisätään Purrel-sovellukseen sitten tämä kamera. Kamera täytyy laittaa ensiksi Setup-tilaan, joten se on sitten löydettävissä sieltä Purrel-sovelluksesta. Mutta ohjata seuraamalla vaihe kerrallaan, se on tosi yksinkertainen juttu. Tässä oli lyhykäisyydessä kameraesittely ja tärkeimpiä ominaisuuksia. Ja kuten aikaisemmin sanoin tuossa, niin laitetaan tuonne video alle kuvauksen linkkiä, niin sieltä pääsee sitten katsomaan kaikki tuotteen tiedot. Ja jos heräs jotain kysymyksiä, niin pistää ehdottomasti kommenttia tuonne alle, niin yritellään vastata parhaamme mukaan niihin. Ja kiitos kun katsot videon tänne asti ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan ja painahan peukko, niin me jatketaan sitten ensi videon parissa. Ei muuta kuin morjentta.